Avaa nyt. Kuka vittu toi on? Onko sulla tonkia? Mitä vitun tonkia? Pehtejä perkele, mulla on naula jalassa! Menkää sairaalaan. Ei oo vaihtoehto. Joo, eihän tää siis vielä mitään. Edellisellä kerralla, kun mä karkasin, niin... Kiitti. Ne meni jalkapöytä paskaksi. Leikuri laittoi se kasaan titaninauloilla. Viime yönä sama saatana muuri, mutta pikkasen parempi tuuri. 3 metristä suoraan betoniin, täydellinen laskeutuminen, mutta joku saatanan naula iski tossusta läpi. Sun täytyy kaivaa se ulos sieltä. Mikä sun suhde oli näihin jalkapalloilijoihin? Akita Alberi, Lauri Rinne. Mikä sun suhde oli tähän valmentajaan? Kiusasko ne sua koulussa? Oikeesti mä koitan auttaa sua tässä. Mikä on viimeisin tolppatieto? Puhelin paikattu kodin lähellä sijaitsevaan linkkiin. No hyvä. Sillä on ilmeisesti Teron ase, joten ei mitään riskejä. Menkää ja tehkää. Mites se KRP Karvosen vaimo, ketä sä kävit? Ai se joo, no se on aika kiihkeä kiimainen kone. Ai jaa. Taitaa olla sen Karvosen testosteronitason laskussa, kun ei pysty naista tyydyttämään. Jep. Tai se palaa. Mistä tiedät? No, sanotaanko, että puheenaihe vaihtui yllättäen. Puhuuko ne jutusta mitään? Ne tutkii täyttä päätä Tero Lindforsin juttua. Lähtikö liikkeelle? Vartti sitten. Ilmoitta minne ne menee. Kuitti. Älkää turhaan nyt hyssytelkö. Minä olen jo levennyt aivan tarpeeksi. Heräsit sopivasti. Baumkreeni tuli. No, tästä tuli nyt tällainen 2 puolihurri koskettava tapaaminen. Tämä tässä on Hinkke Blomberg. Suomen lahjakkaan uuden sukupolven taidemaalari. Tämä mies tekee 3 vartissa erittäin hienon muotokuvan. Lisäksi niistä saa erittäin ruhtinaallisen korvauksen. Kovin tuntuu rouville kelpaavan maalaukseni, koska Itse asiassahan 3 varttiin sisältyy usein erilaisia lisäpalveluitakin. No, pojat, miten olette viihtyneet Berliinissä? Todella hienosti. Missään ei taideelämä kukoista niin kuin täällä. On etuoikeus saada opiskella täällä. on toki, mutta mitä tulee kuvataiteeseen, niin ei ihan vedä verkoja Pariisille. Musiikkielämä täällä kukoistaa paremmin kuin missään muualla. Yrittäkäähän pojat nauttia talon antemista. Ei näitä joka päivä ole tarjolla. Täytyykö ottaa heti jotain vahvistavaa? Otetaan champagnea maestorolle! 1, 2. No niin. Nyt mä suorastaan vaadin, että sä dokaat mun kanssa. Mersuhan se oli. Tuleeko se siitä, että sä oot tolleen äkki nopea vai kenties siitä, että no oot ihan vitun upea. Onks sulla naula siellä päässäkin? Tervetuloa tarkastamaan. Miksi toi on täällä? Tuli paskalle. Onko sulla joku ongelma? No aika vitun iso ongelma. Mikä toi on? Jätkä klenkkaa. Millä sä oot ajatellut kantaa niitä vitun rahakasseja? Pankkiryöstö on ennen kaikkea henkinen laji. Jos sun kantti kestää, kaikki onnistuu. Mä hoidan kyllä mun tonti, hoida säkin omas. Noniin. Pidät pannun kuumana ja mä tuun backiin 2 minuutin päästä.